No mun mielestä asenne ratkaisee aina ja kaikessa. Eli mun oma asenne asioita kohtaan, mä oon harjoitellut sitä ihan tietoisesti. Ja se, että osaa nauttia pienistäkin asioista, jopa ehkä niistä pienistä haasteista, mitä tulee eteen elämässä tai työpaikalla, kun niistä osaa ottaa sen oikean kantin, ajatella, että mitä hyötyä tästä on mulle, mitä mä opin tästä, kenet ehkä saan teollani onnelliseksi tai iloiseksi, niin sillä on aika iso merkitys. Ja se palkitsee. Ja jotenkin tämä asenne, se liittyy ihan kaikkeen. Se liittyy siihen vuorovaikutukseen ihmisten kanssa, kenen kanssa toimit. Se riippuu niihin sun omiin tavoitteisiin ja niihin pääsemisiin. Asenne ratkaisee. Ajatteletko, että tänään on hyvä päivä vai huono päivä? Siihen vaikuttaa vain yksi asia, sinun asenteesi. Ja se on mun mielestä tosi tärkeä asia, mikä jokaisen pitäisi muistaa.